Outlast 2. Tuli tehty hölmölupaus hetken huumassa, paniikissa, kun ensimmäistä kertaa meidän crunchipsit oli häviöllä. Niin striimissä tuli luikautettua ihan heti ilmoille, että no mä vaikka pelaan Outlast 2, jos me voitetaan. En tiedä, miksi ajattelin niin, koska toi olisi jotain sellaista, minkä mä olisin voinut heittää silloin, kun ei ole mitään toivoakaan voitosta, mutta silloin totta kai oli koko ajan mielessä, että me voitetaan. Ja tässä sitä ollaan. Moneskohan kertotaan, kun mä aloitan tämän, 3. tai 4. Peliaika 51 minuuttia. En ole koskaan päässyt sitä alkuun läpi. Me ollaan siellä mestas, mihin juostaa. Siellä on ne maissipellat. Valot pois. Lights out, here we go, niin kuin formulassa sanotaan. Mikä kontinue? Mistähän kohtaa tää jatkaa tätä peliä? Tää jatkaa siitä, mihin mä oon viimeksi jäänyt jumiin. Mä muistan, mä oon sen kameran kanssa zoomaillut. Siitä on tyyliin pari vuotta, kun mä oon viimeksi pelannut. Mulla jääkaapista tulee hirveä valo. Laitetaan se pois päältä. Noin. Alright. New game. Here we go. Mä aloitan tän nyt uudestaan ja tavoitteena olisi ehkä päästä tää peli läpi. Voidaanko ottaa story mode? Please. Koska mä oon ottanut normaalilla ja siinä ei ikinä käynyt hyvin. Normaali vähintään, okei. Lynn Langerman on tutkiva journalisti etsimässä vastauksia tapaukseen, jossa raskana ollut nainen on murhattu Arizonassa. You are Blake Langerman, her husband, assistant and cameraman. Nahata kaikki. All right. I am fucking scared, man. He's coming. He's here! Get away! Jesus, Blake, are you really sleeping? I'm awake. You should have slept last night. Well, I had to get that hospital footage organized. You were calling out some other woman's name. What? Toinen nainen. In your sleep. Jessica. Onka giga. You know a Jessica? Oh, no. I mean, I was dreaming about Jessica Gray from when we were kids. Oh, yeah. I haven't thought about her in ages. Hey, we're crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. It does look pretty empty. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade downstream from some pretty heavy industry. Tehdas on vuodattanut jotain myrkkyjä vesistöihin. Sure. Can't work my diaphragm with this thing on. Audio's gonna be crap. We'll have to. Whoa! The fuck? Fuck! Sorry about that. My panel's a little soft, but we're good. We're good. The landscape behind me as you can. You got me? Yeah, we're good. Red leather, yellow leather. Have a soup pie. Okay. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim. Hey, Lynn, I don't think you should say murdered. We don't know that. Oh, I'll say she strangled herself to death. It's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay. We're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering, barefoot, pregnant, and alone, on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest... Oh! We lost the engine! Fuck! Heppa. Ai niin, tää 0/5 startti täällä vitun koulussa. Pois. Isä meidän, joka olet
taivaissa, voisitko nyt auttaa meitä? Mä harvemmin, ei oikeastaan en koskaan kyllä en nojaa mihinkään ylempiin voimiin hakeakseni turvaa. Hetkinen, joina ahdistaa, mutta tässä pelissä mä oletan, että toi risti voisi olla meidän puolellamme ja auttaa meitä. Oh boy. We're not alone here. Käsikarva kamera, missä olet? Joka kerta sitä tarvitaan. Ah, shit, here we go again. Mä oon herännyt tästä kohdasta miljoona kertaa. Vinkaren moments, kunhan kamera on kunnossa, kunhan 4K ja niin edespäin. No. Fuck! Fuck, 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 fuck. Lynn! Lynn! Find Lynn. Meinasin jo tippua. When the rec sign blinks, it means you are aiming correctly at the recording event. Tää ohje multa on mennyt varmaan ohi monta kertaa. Oh shit! Jesus! Is... No, there's no bodies. She's not in here. Lynn! Lynn! Kiva tää aloituskuva tässä. Hyi hemmetti. Nightmare fuel. Joku kysyy, että onko tässä jumpscareja, niin voi kuule. Voi kuule. Siellä on yksi ruumis. Joka taitaa olla lentäjä pilottimme. Oh, oh fuck me. Eipä ollu. Fuck, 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 fuck. That did not happen in the crash. Fuck this. Lynn. Lynn. Batterit loppuu kohta. Joo, miksi mä halusin katsoa taaksepäin? Miksi sä peli sanot näin? Pojat. Town. Oh thank god. I thought miles from anything. Toi on muistikuvieni mukaan, herra. Toi on kaupunki, mihin me ei haluttais mennä, mutta ei siitä sen. Lost and hurt. Jammed. Jotain ei kiinnosta kuvata. Lapio? Ei. Mikä toi on? En katsonut eteeni, osuin oikeesti kaktukseen. Mä en jaksa. Joo, hei, tää ei oo hyvä juttu. Tää mesta ei ollut hyvä juttu. Is anybody there? Please. Hey. Hey, man. Oh, shit. Oh, shit, you're... It's just happened.
My dear sweet Ellie, I can't bear what we've done. Not being apart from our little one, so I'm going over and hoping you forgive me for leaving you behind, and God forgives me this last trespass. I know that they had to be offered up, but I'm all tore up inside and can't live no more. Hopefully the end will come soon and we can be together again, unless God burns me forever for this sin. Till then, I hope you find what woman's comfort you need in the arms of Papa Knapp. How many batteries do I have? Yksi? Ennäks toi sitä? Vai toi on batteri? Hyvi. Mitäs jos mä vaan haidaan tänne? Mitäs jos mä vaan jään tähän näin? Eli se on ketään. Oh, mamma pisin kiire. Oh. Se ei voi olla tärkeä. Mäpä laitan kellon käteen, niin me voidaan seurata mun sykettä. Tää vissi perustuu Kouvolaan ja Lahteen molempiin hieman. Hetkinen. Okei. Okay. Kohta aitaa tulla... Jotenkin muistelisin, että... That's fucked up. Lasten hautapaikka, muistopaikka. To open windows. Really? Hey! Joo. Jees. This is not good. Not good. Not good. Midwife's lament. The baby's coming, ready the knife. The baby's coming, night's wild. Midwife. Mother to the enemy stained within. God's creation saved with sin. Okei, tää on joku epic track. Kun täällä syntyy vauva, niin veitset valmiiksi ja se uhrataan jollekin ylemmille. Mä olin aivan unohtanut, aivan vallan olin unohtanut, että täällä on tällaistakin. Unisieppari. Köhö.
Miksi Gravlo on eri kuin Crouch? Eikö se olisi voinut vaan yhdistää tähän peliin? Tai tässä pelissä yhteen nappiin. Koska mä en varmasti muista tulla tuota Gravlo-nappulaa sitten on hädän hetki. Älä puhu, mummeli. Haluut sä mulle pahaa? Sä haluut mulle pahaa, miksi mä uskoin mitään muuta? Hiilaa itses, kun oot siinä makuulla. Tosi hyvä juttu. Tosi hyvä juttu, Eetu. Yes. Mun piti vaan testata. Kyllä mä nyt tiesin, että se oikeesti halus mulle pahaa. Annoin sille tädille mahdollisuuden. Eipä siinä. Heti jumissa. Sinne. Tarpeeton. Tarpeeton pelästys. Rillit huurussa. Jesus! Then you have no batteries. God wants me dead. Okay. Eikö tuota voi ottaa? Siinä on taskula, siinä on kirjaimellisesti, siinä on taskulamppu. Miksi et sä vois ottaa sitä? Tai se sisälti jotain. No siinä. Siinä on yksi. Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Find Lynn on meidän ainoa tehtävämme tällä hetkellä. Ha. Parempi laittaa lukkoon. Täällä on pattereita enempää. Okei, okay, let's ulos varmaankin. Okei, okay, yes. Jeps, juokse Eetu, juokse. Joo, mä olinkin aivan unohtanut. Okay. Joo, selvä. Tuli selväksi. Sä näit, että mä menin sinne. Menis mä just ympyrän? Mä menin full circle. Shit, shit, shit. Minne? Kerta, kun mä pääsin tosta paikasta ulos. Jumala flashes. Ehti vaan takuvalon. Kiitos Jumala. Iso J meidän puolella. Let's go.
between us. We cannot only try to be like Jesus. We need to be like God. Selvä. Tästä ei pääse. God has sent us this woman. Lynn. Lynn. Like a rebellious angel from the sky. Tätä kun tippu taivaalta, niin se on yhtä kuin enkeli. Shit, man. Lynn on kuses. The Gospel of Sullivan Knot. Nyt on joku riitti käynnissä.